Det händer väldigt mycket just nu. Man kan ju säga det är så här att våra kunder i Norden, både befintliga och framtida kunder, de är väldigt tydliga med vad de förväntar sig av oss som ledande nordisk logistikaktör. Det är segment som våra kunder har sagt till oss, de gärna ser oss som en helhedsleverandør på. Allt från paket till det tyngre gods, styckegods och parti, tredjepartslogistik, natleveranser, hemleveranser. Inom de segment ska vi ta en stark marknadsposition i Norden. Men nu samlar vi alla 10 000 anställda, 5 länder, hur många mindre bolag som helst, både för gamla dagar och nyförvärvade bolag. Så det kommer att bli en oerhörd kraft, det kommer att bli oerhört synlig, det kommer att bli oerhört blått, det kommer att bli oerhört starkt. DPD Finland Oy ja Postel Logistic SCM Oy ovat nyt PostNord Logistics Oy. Tällä uudistuksella me kootaan meidän palvelut yhteisen nimen alle niin Suomessa kuin Pohjoismaissa. Palveluvalikoima pysyy edelleen ennallaan, tuotamme myöskin jatkossa DPD-pakettipalveluja sekä muun muassa varastointipalveluita asiakkaillemme. Panostamme erityisesti logistiikan kokonaisratkaisujen kehittämiseen. Tavoitteenamme on luoda entistä laadukkaampia varastointi- ja kuljetusratkaisuja asiakkaillemme asiakkaan toimialaan räätälöitynä. Asiakkaiden silmissä olemme tämän muutoksen jälkeen entistä yhtenäisempiä ja selkeämpiä. Uusi tavaramerkki sisältää myös lupauksen entistä paremmasta laadusta. Me panostamme mittavasti tällä hetkellä teknologian kehittämiseen ja uusiin logistiikan ohjausjärjestelmiin, joka tulee näkymään asiakkaillemme entistä parempana laatuna. Me ollaan tehty tänä vuonna merkittävä investointi meidän uuteen tuotannonohjausjärjestelmään. Ja viemällä meidän kaikki kuljetustuotteet yhden järjestelmän alle me parannetaan merkittävästi läpinäkyvyyttä, nopeutetaan asiakaspalvelua ja päästään tekemään paljon tehokkaampaa proaktiivista laadun kehittämistä. Eli sen haluaisin vielä kertoa, että Backsoft-järjestelmään tulee marraskuussa lisää kehitystä ja asiakkaalla on mahdollisuus tehdä sähköiset kuljetustilaukset suoraan järjestelmästä. Haluan muistuttaa myös, että meillä on tarjota verkkokauppiaille sekä Pohjoismaiden että Suomen kattavin noutopisteverkosto. Suomalaisille vientiyrityksille me pystymme tarjoamaan erittäin luotettavan ja kilpailukykyisen jakelukanavan niin Pohjoismaihin kuin muualle Eurooppaan. Me tarjotaan yleensä semmoinen tietty pätkä heidän toimitusketjuunsa. Ja yleensä se voi olla laajimmillaan sillä tavalla, että siinä on saapuvat kuljetukset, esimerkiksi tuontikuljetukset Suomeen ja sitten ne, varastointi täällä, kaikki ne käsittelyyn, mahdollisia lisäarvopalveluja. Me voidaan jalostaa niitä tuotteita meidän varastopalveluiden yhteydessä ja sitten vielä hoitaa ne tavarat perille sitten heidän asiakkailleen. Nämä meidän palveluprosessit ne toimii monilla toimialoilla. Me ohjaamme tätä meidän sisäistä varastotoimintaa sähköisesti. Tällä tavalla siihen pystytään tähän prosessiin kytkemään sitten monia tiettyjä tarkisteita, eli sehän tuo virheettömyyttä. Tietysti tehokkuutta myös, meidän prosessista tulee reaaliaikaisesti läpinäkyviä, eli me pystytään se toimittamaan myös asiakkaalle se tieto heidän omiin järjestelmiinsä ja meidän järjestelmien kautta myös, eli he näkee, että mitä ollaan tekemässä. Ja sitten mittaaminen on myös helppo, eli tuossa kun puhuttiin sitä yhteistyöstä asiakkaan kanssa, niin pystytään oikeasti katsomaan, että mitä oikeasti ja kiistattomasti tapahtuu ja miten sitten voidaan meidän palveluja kehittää edelleen. Kutsumme asiakkaamme myöskin aiempaa tiiviimpään vuoropuheluun. Tavoitteenamme on ymmärtää asiakkaan tarpeet nykyistä huomattavasti paremmin ja tämä auttaa meitä taas rakentamaan parempia palveluita markkinoiden tarpeisiin tulevaisuudessa. Så et bredere erbjudande, mere komplette løsninger, en formåga at titte ind i kundernes samlede fløjte, uanset om det er småt eller stort. Det er den rejse, vi er på, og det er det, som kommer at blive vældig tydeligt nu, når vi lancerer PostNord Logistics som varemærke. Det er også et sæt for os at committe os til Norden, for at vise vores kunder, vi har forstået de signaler, de har skikt, og vi vil gerne være med
och utveckla den nordiska logistik tillsammans med dem. Så det kommer att bli jättespännande.